Elous olisi nyt torstai-ilta. Meikäläinen on nyt pienellä iltalenkillä. Ja tuli tosiaan käytyä kaupassa tuossa noin just ennen 10 sopivasti. Ja sieltä tarttui nyt mukaan. Niin ei tuolla paljon mitään ole. Siellä on leipä, appelsiinimehu ja sitten Elviksellä pari pussia pirkkaa. Ja mä tosiaan tuolla kaupassa kävin. Mä tappelin tuossa noita pankkiautomaatin kanssa ja palauttelin siihen jotain kolikkoja. Se ei oikein niin tykännyt meikäläisestä vissiin. Sitten siinä pari jotain muijaa käveli ohi ja jotain ne siinä sitten supisi keskenään. Ja mä tunnistin tai kuulin vaan siitä sanan, että tubettaja. Millä mä sitten ihan väärin kuullut. Sitten mulla vaan yhtäkkiä pamahti niin mieleen semmonen juttu, että miksi mä nyt kuvaisin sitten. Tää on periaatteessa tää niin meikäläisen peruslenkki, mistä mä yleensä tuun takaisin, eli tää maiseman polku. Mä ajattelin, että miksi mä sitten kuvaisin tosiaan tätä takastulomatta tai takaisin menomatkaa. Täällä on tosiaan ihan, niin kuin huomaatte, niin täällä on niin todella rauhallista. Täällä tulee muuten vähän vettäkin nyt, sillä sopivasti, sopiva viileä ilma. Niin tää on siitä hyvä paikka, että tänne ei niinku... Täällä ei ole mitään mopoautojen pörinää, ei mitään kälinää. Ei niinku yhtään mitään. Tänne on helvetin hyvä tulla niinku fiilistelemään. Niin sanotusti rauhoittumaan. Tää on ihan niinku toinen maailma. Vaikka tää onkin ihan pirun lähellä meikäläisen kotia ja yleensäkin niin kuin aluetta, missä yleensä tähän aikaa sitten on noita pöristelijöitä ja kaikkia muita. Ja mä ajattelin, kun tää keli nyt on tämmönen, nyt täällä varmaan uskaltaa kuvat sillä lailla, että ei tarvitsisi ainakaan vastaan tulijoita. No, pelätä, joo. Se on jotenkin niin vittumaista sitten, kun joutuu kääntämään tuon kameran pois, jos joku tulee vastaan. Mut joo, mä ajattelin nyt jakaa tän niinku, kun mä oon niin paljon puhunut tästä reitistä ja vastaavaan. Nyt sitten vähän näette, että mitä mä niinku tarkoitin. Että tää siis on niinku tällainen, niin. En mä tiedä, maisemapolku. Ja täällä tulee jotenkin niin semmoinen hiljainen ja rauhallinen fiilis. Mä en tiedä, kuuluuko tää mun ääni tässä tai mitään. Mä taidan puhua aika hiljaa. Ei, tää on niinku semmoinen paikka, että täällä ei vaan niinku tykkää möykätä. Tai huutaa niin saatanasti. Vittu, mulla meni kuin hyttynen nenä. Niin joo. Ja tuolla tulee pian uimaranta. Uimaranta, joo. Ja sit tulee pian se yksi paikka, missä mä olikohan se 2017, se oli jotain mä ekoin videoita, kun silloin oli vielä niinku talvi periaatteessa, kun mä en nyt muista mikä penkki se näistä oli, missä mä kuvasin sen, mutta silloin oli ihan vitun pimeätä. Ja mä tiedän mikä järki siinä oli, mutta sekin video jotenkin liittyi just siihen, että joskus niin on hyvä olla yksin ja rauhassa. Tää on vähän niin nyt tämmönen niin sanottu epävirallinen jatko-osa pari vuotta myöhemmin tuolle systeemille. Tässä vähän treenautuu nuo jalatkin, kun tässä on näitä mäkiä. Kyllä paljon, mutta joo, tässä tosiaan nyt tää uimaranta. Tosiaan tässä on tää sillä lailla, että kesäisin tää sitten kyllä elämää riittää ja vastaavaa päivisin. Mutta tällä iltaisin, tän on just hyvä tulla vähän fiilistelemään ja ihmettelemään.
Mutta joo, jatketaan tästä vielä vähän eteenpäin. Tänään ei tosiaan mitään ihmeellistä ole tapahtunut, lähinnä kitaraa hakannut kotona ja tehnyt peruskotihommia. Silloin. Eilen tuli pari kaljaa kaverin kanssa otettua ja sitten tuli käytyä parilla tuolla paikallisessa, mutta se oikeasti oli pari. Ja sen verran tuli otettu, että ei niinku liikaa. Et pääsi niinku semmoiseen sopivaan nousuun ja ei sitten kuitenkaan tuntunut missään, kun tänään heräsi. Tiedä sitten, oppiiko meikäläinenkin pikkuhiljaa ottaa oikeasti kohtuudella. Ihmeitä tapahtuu. Mä tykkään niinku erityisesti tuosta vedestä elementtinä yleensäkin. Mä en tiedä. Siinä on niinku joku niin semmoinen rauhoittava vaikutus. Ja kitaran sain hihnalukot paikalle eilen. Ja se on aina vähän pelottavaa, kun joutuu irrottelemaan kitarasta jotain osia. Tollain, mutta ihan yksinkertainen projekti se loppujen lopuksi oli. Ei siinä tarvittu kuin vähän ruuvimeisseliä ja koavainta. Se oli sitten siinä. Tässä on tämä yksi paikka, mihin mä tykkään aina jököttämään hetkeksi. Tästä tuli joskus möllötettyyn varmaan ajatuksissaan. Mitä mä nyt sanoisin, varmaan melkein tunti. Tää on just semmonen paikka, että tässä niin kuin meikäläisellä ainakin niin mieli tyhjenee ja ajantaju katoaa ihan kokonaan. Mut en mä mikään niin kuin luontohihuli ole, mut tämmöiset paikat on just semmosia, mitkä niin kuin meikäläiseen kolahtaa. Mä oon kanssa vähän, niin kuin tiedätte, semmoinen introvertti luonne, että joskus tulee sitten vähän liikaakin kaikkea niin kuin sellaisia tilanteita, että kuormittavia tilanteita. Että niin kuin tulee semmoinen olet nyt saatana, alkaa olemaan mittari täynnä ja sitten on pakko karata jonnekin hiljaisuuteen. Hiljaisuuteen sitten fiilistelemään. Voi voi. Ehkä tässä nyt pikkuhiljaa jatketaan matkaan. Mä nyt en meinaa jäädä tunniksi jokattamaan tämän kameran kanssa. Tai itse asiassa tuolla ei nyt ole kyllä enää mitään sellaista, että tätä kannattaa sitä videoa jatkaa. Ehkä mä tosiaan nyt lopettelen tämän tähän ja jään tähän hetkeksi fiilistelemään ennen kuin menen kotiin. Niin. Tämä oli nyt tämmönen ihan, ei tässä videossa ollut taaskaan mitään niin kuin semmoista pointtia, mutta haitanneeko toi. No, viikonloppusuunnitelmia ei ole, että luultavasti, ellei jotain ihmeitä tapahdu, niin menee ihan selvimpää kotona. Mikä sitten tarkoittaa sitä, että noita striimejäkään on varmaan turha odotella. Sanon sen nyt tässä vaiheessa. Mutta katsotaan, mitä tapahtuu näihin kuviin ja näihin rauhallisiin tunnelmiin. Moro!